Tällä hetkellä työskentelen Suomen Akatemian strategisen tutkimuksen neuvoston rahoittamassa tällaisessa suuressa tutkimuskonsortiossa kuin PALO, joka tulee sanoista Participation in Long-Term Decision Making. Ja kuten tämä hyvin havainnollistava nimi kertoo, niin me tutkitaan politiikan lyhytjänteisyyden ongelmaa ja kääntäen siis sitä, että miten pystytään tuottamaan paremmin pitkäjänteisempää politiikkaa, joka paremmin huomioisi meidän tulevien sukupolvien tarpeet. Nykymaailmahan on täynnä tällaisia ongelmia. Meillä on ilmastonmuutosta, meillä on Suomessa sote-uudistusta, tietysti eläkejärjestelmien uudistusta. Paljon isoja asioita, jotka vaatii ratkaisuja, jotka kurottaa tosi paljon pidemmälle tulevaisuuteen kuin mitä yksi 4 vuoden hallituskausi pystyy pitämään sisällään. Ja se perusprobleema rakentuu oikeastaan justiin tämän vastakkainasettelun ympärille. Eli kun meillä on poliitikot, jotka on valittu 4 vuodeksi, niin miten ne pystyy tekemään päätöksiä, jotka ulottaa 10 vuosien päähän? Tätä me tutkitaan tällä hetkellä. Eduskunnan kirjastolla on tosi suuri merkitys mun tutkimustyön kannalta. Sen lisäksi, että tämä on paikka, missä mä teen tutkimusta ihan fyysisesti lähestulkoon päivittäin, niin tämä on paikka, missä mä hankin tutkimusmateriaaleja. Eli erityisesti mun tutkimuksen tapauksessa se on tämä kirjallisuus, missä mun kokemuksen mukaan eduskunnan kirjaston kokoelma, eli kun politiikan tutkimuksesta puhutaan, niin on aika lailla Suomen paras. Eli mä oon löytänyt täältä sellaisia kirjoja, mitä ei mistään muusta Suomen tiedekirjastosta löydy, nimenomaan tähän meidän nykyiseen tutkimushankkeeseen liittyen. Ja sitten sen lisäksi mä voisin korostaa ehkä vielä sellaista asiaa, mikä ei välttämättä tule ensimmäiseen mieleen. Täällä tutkijan salissa ehkä erityisesti, niin tänne muodostuu aina tällaisessa puolen vuoden syklissä, kun tämä toimii, niin ihan semmoinen kiva pieni yhteisö, kun täällä on ihmisiä, jotka on ehkä suurin piirtein samantyyppisessä uravaiheessa, tutkii samantyyppisiä asioita, käydään lounaalla, keskustellaan, jaetaan ideoita. Se on yksi ilman muuta semmoinen niin kuin ominaisuus, mikä tässä pitää ottaa huomioon, mikä tekee tästä erityisen arvokkaan paikan työskennellä.